Voisitte kertoa hieman tästä Yle Kulmilla tapahtumasta? No Yle Kulmilla tapahtuma on, no niin kuin nyt huomaa, niin aika tämmöinen sekopäinen lasten konsertti. Yle Kulmilla on, no näitä tapahtumia järjestetään siellä täällä ympäri Suomea aina silloin täällä. Viimeksi Yle Kulmilla on ollut Porissa tai Raumalla joulukuussa. Silloin mukana oli Radion sinfoniaorkesteri. Silloin se oli vähän erilainen meininki, ehkä hieman rauhallisempi kuin nyt, kun on kyseessä 500 lahtelaista tai Lahden lähiseudulta tullutta lasta, niin nyt on sitten mukana pikkukakkosen jengi ja tällä meiningillä sitten ollaan Yle Kulmilla. Järjestetäänkö Yle Kulmilla ensimmäistä kertaa täällä Salpausselällä nyt tänä vuonna? Joo, siis on ihan ensimmäistä kertaa. Tiedän itsekin Salpausselän kisoihin monta kertaa osallistuneena, niin tiedän, että tää on tapahtuma, missä ei oikeastaan lapsille ole paljon ollut koskaan mitään happeningia, niin nyt sitten tultiin niinku isosti ja kerran niinku kunnolla ja toivotaan, että tästä tulee jonkunlainen perinne. Mitä pidätte tämmöisestä lapsille järjestetystä tapahtumasta täällä? Mun mielestä on ok. Hyvä, että on lapsille ohjelma. Aiotteko te mennä katsomaan ihan kilpailuja tuonne? Joo, tänään on mahdollisuus, muuten ei ole viikonloppuna valitettavasti mahdollisuutta mennä, mutta yleensä on tullut joka viikko vuosi käyttää. Mitä te olette tykännyt olla täällä? Onko ollut kiva? Joo. Mitä te olette pitänyt noista esiintyjistä ja musiikista täällä? En mä tiedä. Aiotteko mennä katsomaan noita kilpailuita? Joo. Mä lasken kolme ja sitten lapset huutaa. Näin sitä huudetaan! Mitä mieltä olet tällaista lapsille suunnatuista konserteista? No tää on erittäin hyvä ja sitten tälleen sisällä siististi, niin helpo täällä ollakin. Oletteko tullut varta vasten tätä katsomaan vai tuutteko myös kisoja katsomaan? No itse asiassa tänään tätä varten joo, huomenna kisoihin muuten. Tuutteko lapsien kanssa huomenna kisoihin? Joo, todennäköisesti kyllä.